Tässä tulee hei. Moneskohan? No kiva, keskelle. No en pysy jo. edes laskussa. Tarvit blokkei. Onhan mulla. Niitä. On sulla aika monta. Ei kannattais mennä sitä kautta. Panna sinne. Käytän vettä. Mä pistän palikoista. Lasse. Siitä. No sitten heitä se sanko helvettiin. Sitten sniikka. Jees, mä pääsin monen kanssa. Sniikka. Hyvä. Sitten sinne. Hei! Usinkka tuli. Tässä. Siellä on jo yksi. Uskalla mennä tonne. No eikö? Go away. No, nyt uskallat. Jos et uskalla, niin oot pelokuna. No olen. Ai olet. Olen todisteet katsojille. Oi, tohtu. Pumi. No niin. Siellä on fight. Mitkä kamat sulla on päällä? Oi, ihanat kamat. Tämmöiset. Ihanat kamat. Totta. Ihanat. Maistakaa minun pelttiäni. Tässä miekassa. Siinä on voima. Power. I have a power. Powers I have. I have a power. Tou. Hei, toikin on tuolla. Niin meitsi menee tätä kautta tälleen. Se on viimeinen. Hihi. Ui vitsi. Vietiin Belly viimeinen. roll. Belly roll. Sinne meni. Siis Niin. Niin. Vilma. Sneakers. ota. Täällä on Pauli. Mitä sä oot meille vielä sanonut? I have a power. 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 Joo, tää loppu tähän tulossa.